Tässä tultiin tähän Pyhähäkin kansallispuistoon ja käytiin pieni lenkki tuossa ekana. Ja olen tänään kunnolla syönyt, kello on suurin piirtein sen 8 illalla. Ja, tai vähän yli 8 jo. 21.12.2015. Päätin tämän teen tämmöten, mikäs tää oli lohikeittoa. Sitä heitin juustokuutioita sinne ja juustomakkaraa vähän. Ja muutaman leivän tein tossa noin. Mutta vipu mehua oi. Nää kun on saanut vedettyä naamaan tossa noin, niin katon ton yhden elokuvan, tommoten kuin Pohjanmaan, minkä ostin. Sitten vietetään iltaa tässä näin. Sitten lähdetään vielä käveleenkin ton Oskun kanssa tossa ennen nukkumaan menoa iltalenkki. Viime yö me oltiinkin tossa Siikanevassa. Tänne oli se 200 kilsaa ajomatkaa. Kohta me syödään, tai minä syön.